painajaista? Suomalaisista joka toinen näkee painajaisia vähintään kerran kuussa. Naiset näkevät niitä useammin kuin miehet. Mutta miksi me ylipäätään näemme painajaisia? Unitutkija Neil Sandman, onko niistä meille jotain hyötyä? Riippuu keneltä tutkijalta kysyy. Joidenkin tutkijoiden mukaan unien ja painajaisten tarkoitus on simuloida todellisia vaarallisia tilanteita, jolloin me voimme reagoida niihin paremmin hereillä. Toisten tutkijoiden mukaan painajaiset käsittelevät vaikeita tunteita, kuten pelkoa tai surua, ja niillä on psykologista merkitystä. Mutta kolmansien tutkijoiden mukaan painajaisista eikä unista ylipäätään ole mitään hyötyä. Turun yliopistolla unta on tutkittu monitieteisesti jo yli 50 vuotta. Täällä unilaboratoriossa tutkitaan muun muassa unen laatua ja etsitään parannuskeinoja unettomuuteen ja uniapneaan. Mutta onko tieteestä apua painajaisiin? Tutkimuksissa painajaisten on havaittu olevan yhteydestä stressiin ja muihin uniongelmiin. Jos painajaisten syynä on stressi, esimerkiksi liikunta, joka vähentää stressiä, voi vähentää myös painajaisia. Jos painajaiset liittyvät muihin uniongelmiin, kuten unettomuuteen, esimerkiksi elektronisten laitteiden käytön vähentäminen yöllä tai illalla voi vähentää myös painajaisia. Mutta painajaiset voivat olla myös ongelma sinällään, ja jos painajaiset haittaavat elämän laatua, niihin kannattaa hakea apua.